Terve. Juomatestissä olisi Staustrong Rotein Rink Taste of Soso Latte. Eli rotein juoma ja suklaan maku. No vatkataanpa vähän ensin. Noin. Jaha, se täällä on joku kalvo päällä. Otetaan. Kalvot pois. Tuoksuu vähän tämmöiseltä nami-nami vanukkaalta. No, kokeillaan, maistuuko samalta. Joo, tässä on semmoinen pörröpesukarhu. Nami-nami vanukkaan maku. Sitten tää on jotenkin tämmöistä jotenkin kuivahkoa. Suuhun jää tommonen omituinen tuntua, vähän jauhomainen. Tässä saisi olla kyllä sokeria. Sokeria saisi olla lisättynä. No, kyllä tuota nyt juo. Mutta ei tule mitään hirmu hyvää ole. 2/5 armosanaksi. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.